Alkaako meillä olleen valmista? Mitä ilmaa? Joo. Alkaa. Korvat pyörii. Mutta kyllä. Nyt on kuule karvat ojennuksessa vähän mennä olla. Karvan lähtöaika vaan, mutta eipä se haittaa. Onkohan iikaista? Se on hyvä niinpä. Mä tykkään, koska niin kuin ne viisat on sanonut, että helpompi niistä oistaa vettäkö työntää. On hieno. Joo. Laitetaan takki päälle ja pääset sitten juoman juontiin. No nytkö tuli palttoo päälle, niin nytkö se rauha maahan tuli sitten? Niin tuli, joo. Kyllä se nyt kuule passaa, eikö vaan? Mennäänpä sinne yksin jo.